erilaiset asetelmat nyt mestaruuskisaan, mitä on itselläkään koskaan ollut. Kyllä tässä jonkinlaista historiaa sitten tehtiin. Valmentaja tuli semmonen komento nyt tähän kisaan sitten, että heti paukusta kärkeä ja niin kovaa kuin vaan pystyy juoksemaan. Nämä on semmoiset liikkeet, mitä mä teen aina ennen kisaa tai kovaa treeniä. Pistettiin Kalevan kisan viikonloppu nyt käyntiin tuolla, että kohotettiin malja seurakaveri Piesisen Jaakon viimeiselle Kalevan kisan startille, että tänään se juoksee 10 tonnia ja tosiaan viimeistä kertaa Kalevan kisoissa sitten, että itellä sitten on sen jälkeen vähän myöhemmin 1 500 startti ja sitten toki viikonloppuun kuuluu myös 800 metrin kisa, että tervetuloa vlogiin. Siinä ollaan nyt 1 500 taas Santun kanssa taisteluparina ja tässä kisassa nyt, vaikka totta kai kilpaillaan Suomen mestaruudesta, niin Kalevan kisoita on myös jaossa hyvin noita ranking-pisteitä MM-rankingiin. Tästä saa paljon lisäpisteitä siitä hyvin sijoittumisesta, mutta niistä ei ole hirveästi apua, jos se voittoaika ei ole hyvä. Et sen takia olisi tosi hyvä, että olisi jonkinlaista vauhtia tässä kisassa. Pientä juonimista ollaan nyt sitten tehty Santun kanssa silleen, että mitenkä tuossa lähdetään sitten juoksemaan. Mutta aika lailla tosiaan nyt erilaiset asetelmat nyt mestaruuskisaan, mitä on itselläkään koskaan ollut, että katsotaan millainen kisa oikein tuosta tulee. Tuomas Raja, joka siis selostaa näitä TV-lähetyksiä, niin se majoittuu tässä samassa hotellissa ja se näki mut tässä aamupalalla, niin se tuli siinä aamupalalla multa kysymään silleen, että hei, onko teillä sovittu mitään tuohon 1 500:lle, mitään niinku vauhdista tai vuorovedosta tai semmosesta. Ja siinä vaiheessa me ei oltu vielä sovittu mitään, niin en sitten pystynyt antamaan mitään tämmöistä sisäpiirin tietoa sille, mitä se voisi sitten puhua TV-lähetyksessä. Ja no, en mä nyt ehkä muutenkaan sitä olisi ihan välttämättä siinä paljastanut sitten, mutta katsotaan nyt sitten minkälaista spekulaatiota sitten se kertoo tuossa TV-lähetyksessä. Oikein reippaasti on lähdetty liikkeelle ja kyllä tässä selvästikin on sovittu, että nyt lähdetään kunnon vauhtia pitämään. Selvästikin tämä on sovittu taktiikka. Hienoa, että miehet pystyy näin sopimaan. Voitto sieltä irtos ja oltiin tosiaan Santun kanssa sovittu pientä vuorovetokuvioa tuohon kisaan ja sen takia sitten saatiinkin tuosta kisasta silleen ihan hyvä vauhtinen, että loppuaika sitten 3.41 oli itse asiassa just semmonen vähän mitä mä olin etukäteen laskeskellut silleen, että jos olisi semmonen about 3.41, niin sitten se niin kun ne voitosta saatavat lisäpisteet riittäisi siihen, että se parantaisi vielä sitä mun MM-ranking listaa. Siinä mä tosiaan sitten lähdin siinä alussa keulaan ja vedin ensimmäiset silleen vajaa 500 metriä siitä kisasta ja sen jälkeen päästin Santun siihen edelleen ja sitten musta ainakin tuntui siltä, että Santtu niin kuin nykäsi aika kovasti sitä vauhtia silleen ja tuntui niin kuin, että sillä oli tosi hyvä drive siinä edessä ja jotenkin mä itse vähän varoin sitä, että mä en juoksisi itseltäni jalkoja siinä alta, että sitten tavallaan jätin siihen pikkusen väliä siihen Santtuun siihen edelleen ja sitten vasta niin kuin imin sitä lähemmäs sitten
kiinni sitten, kun alettiin olemaan viimeisellä kierroksella. Mä takasuoralla koitin kiihyttää siihen rinnalle, että päästäänkö Santtu ohi siinä, mutta ei päästänyt. Kun tultiin sitten kaarteeseen, niin siinä mä en sitten malttanut enää, että lähdin jo niin kuin kaarteen puolessa välissä sitten pistää viimeisen vaihteen silmään, että sain sitten sillä loppukirjalla sitten voito otettua sieltä. Toi on nyt tosiaan mun 7. vuosi putkeen Kalevan kisojen tonni vitosen mestarina. Et silloin 2017 mulla oli ensimmäinen mestaruus ja siitä eteenpäin mä oon sitten aina ollut ykköspallilla sitten Kalevan kisoissa tonni vitosella. Ja kuulin tuossa myös, kun media vähän kyseli, niin sanoi silleen, että kenelläkään Suomessa ei ole tonni vitosella noin pitkää voittoputkea, mikä nyt sinänsä kuulostaa ihan siistiltä, että kyllä tässä jonkinlaista historiaa sitten tehtiin. Alkueräpäivä sitten. Aika hyvin sai nukuttua tuossa niinku ton tonni vitosen kisan jälkeen, mikä oli silleen yllättävää, että niinku semmonen yllättävänkin hyvä yö oli tossa, niinku, vaikka kisa oli aika myöhään, mutta silti sai hyvin nukuttua. Ja nyt sitten eräjät on tullut nyt alkueriin ja tsekkasin siitä, että millainen on itsellä se erä ja koittaa saada semmosen hallitun juoksun siitä silleen, että vois niinku, 2 menee aina erästään suoraan jatkoon, niin koittaa saada sen suoran jatkopaikan siitä. Meidän kasin alkueriä ei näyttykään telkkarissa, mutta se ei tarkoita sitä, että oltaisiin jäty kokonaan ilman ruutuaikaa. Koska tässä Yle Alkuspikin taustalla näkyy nämä meidän kasin alkueriä. Ja siellä näitkö? Siellä mä menin. Ja tässä taustalla 800 metrin alkuerät ovatkin täydessä vauhdissa. Sade ei hellitä, mutta ilahduttavan paljon oli kyllä porukkaa löytänyt katsomaan. Varsinkin tuossa pääkatsomossa oli iso yleisö. Ja nyt on sitten alkuerät hoidettu vähän erilaisella taktiikalla kuin mitä on yleensä Kalevan kisoissa alkuerät juossut. Että aloitin selkeästi rauhallisemmin ja vähän jättäydyin sinne ryhmän taakse. Ja sitten vasta niin kuin viimeisellä 300 metrillä aktivoiduin sitten, että nostin itteni siihen top 2 paikalle sitten. Että ihan semmonen hyvän tuntunen alkuerän juoksu ja tästä nyt sitten finaalia kohti. Multa on kyselty mun liikkuvuus- ja koordinaation rutiineista ja tässä olisi nyt 2 semmoista liikettä, mitä mä nykyään teen aina ennen kisaa tai kovaa treeniä. Eli jos normaali pakarajuoksu näyttää tältä, niin se mun tekemä liike on vähän niinku tää pakarajuoksu, mutta tekee sen vähän niinku toispuoleisena, että ainoastaan vaan toinen jalka aina pyörähtää kerrallaan. Silleen musta tuntuu, että mä saan siihen enemmän tarkkuutta ja terävyyttä siihen liikkeeseen. Ja sit kun se alkaa sujumaan, niin sitten koittaa saada siihen liikkeeseen vähän enemmän tämmöstä momenttia, että se liike vie paremmin eteenpäin. Ja tekee just tommosia muutaman toiston sarjoja per jalka. Sitten tässä mun toisessa liikkeessä tavallaan yhdistyy polvennostojuoksu, joka näyttää siis tältä. Ja saksihyppely, joka näyttää siis tältä. Ja sitten kun nämä yhdistetään, niin sekin tehdään vähän tulee toispuoleisena, että toinen jalka tekee polvennostojuoksua ja toinen jalka tekee saksihyppelyä. Ja tässä nyt vaan keskittyminen siihen, että saisi niitä oikeita lihaksia aktivoitua, eli tällä liikkeellä pyritään aktivoimaan saksihyppelyä tekevän jalan pakaraa. Siitä 3. kisapäivä nyt taas käyntiin sitten pienellä aamuverkalla ja on kyllä kiva, kun pari päivää ollut niin sateista, niin nyt sitten jos sateessa tietoakaan, ihan pilvetön taivas tähän päivään. Se on nyt sitten tosiaan 800 metrin finaalipäivä ja tuossa vähän miettii, että minkälaisella taktiikalla tätä kisaa lähdettäisiin juoksemaan. Ja valmentaja tuli semmonen komento nyt tähän kisaan sitten, että heti paukusta kärkeä ja juoksen sitten sitä kärjestä niin kovaa kuin vaan pystyy juoksemaan. Että käytännössä lähdetään hakemaan semmoista mahdollisimman kovaa soolojuoksua ja katsotaan kuinka käy. Että toivottavasti olisi jonkinlainen kepeys jaloissa vielä sellainen niin kuin kisaviikonloppu päätteeksi, että sen se vähän niin kuin vaatisi, että pystyy tommosen toteuttaa hyvin, mutta siinä nyt lähdetään sitten rohkeasti hakemaan kovaa aikaa. Tommonen tehdään nyt sitten kisaluukiksi. Kippari Kalle valmistautuu Kalevan kisojen 800 metrin finaaliin Lahdessa. Kippari Kalle on aika hieno tuli kyllä. Joo.
oli kyllä ihan niinku yllättävänkin hauska vetää toi finaali tolleen tosta kärjestä soolona, että tuli kyllä myös just semmonen vahva sooloveto, mitä mä tosta niinku toivoin, että toi oli ehkä silleen kisan jännityksenkin kannalta vähän silleen erilainen, että kun yleensä mulla se jännitys tulee kaikkein eniten siitä silleen, että mä mietin, miten ne muut siinä niinku juoksussa menee ja miten pystyn siihen reagoimaan ja miten mä saan itselleni löydettyä hyvän paikan siinä ryhmässä, niin nyt oli tavallaan ihan erilainen, että oli vaan silleen, että paukusta kärkeä ja siitä sitten vaan yksin vedetään mahdollisimman kova veto, että oli sinänsä tosiaan kyllä ihan hauska vetää tolleenkin. Ja siinä oli nyt kova keskittyminen siinä, että kerran nyt tarkoituksena on tosiaan lähteä vetämään hyvää vauhtia, niin että se vauhti tosiaan olisi myös oikeasti hyvää. Että se ensimmäinen kierros ei olisi mikään 5-4,5, vaan se olisi mieluummin sitten selkeästi kovempaa. Ja se kyllä onnistui hyvin, että kun katsoo näitä väliaikoja, niin kyllä tuossa niinku hyvät väliajat tuli 400 ja 600. Että ainoastaan toi viimeinen 200 sitten, niin se vähän hyytyi. Se vähän harmittaa, että sitä ei niinku saanut ihan loppua sitten tuotua vahvasti. Ja toimin siinä sitten kyllä hyvänä jäniksenä sitten muille, että aika makea lista tuli siihen taakse PBtä ja SBtä. Että se oli kyllä niinku hyvätasoinen 800 metrin finaali nyt. Et nyt näihin Kalevan kisoihin päättyi se aikaikkuna niihin MM-kisoihin, että saa tehdä ranking-listaan tuloksia. Että nyt sitten on niinku näytöt annettu sinne ja nyt sitten jännetään sitä, että aukeeko paikka sinne tonni vitosella sitten. Että katsotaan kuinka käy. Ai että, siellä ollaan tonni vitosen rankingissa sisällä. Mä pääsen maailmanmestaruuskisoihin ja en pelkästään tonni vitosella, vaan tuossa muutama päivä kun oli kulunut tosta, kun ikkuna oli sulkeutunut silleen, että saatiin lopulliset valinnat ja katsottiin silleen, että kaikki ottaa kisapaikan vastaan ja silleen, niin sain sitten joukkueen johdolta puhelun, että mulle aukaisi paikka myös 800 metrillä, mikä oli silleen kyllä niinku aika yllättävää, mutta otetaan se kyllä ilomielin vastaan. Et mulla on nyt sitten 2 matkaa MM-kisoissa ja on kyllä mahtava juttu. Mulla on Suomi-paita jo päällä, ei muuta kuin tykkää tilaa, kippari kuittaa ja let's go! Pärjääkö se poika haastattelussa? Pärjää, parempi se kuin isänsä.